Varoitus. Video sisältää epähauskaa materiaalia, kuvattavan ja kuvaajan jatkuvaa repelemistä ja video ei suositella ruoasta tykkääville. Yrittäkää nauttia. Terve! Ja nyt on kokki toden ja tehdään pizzaa. Ja mulla on Coca-Colaa. Ruisjauhoja. Kissan ruokaa. Oho, kinkut tippuu jo kassiin. Jotain ekstra palvi. Jännää. Joo, vessapaperia. Naapurista pöllitty suklaa, tämmöstä mitä pistetään jäätelön päälle. Kato, nyt on resepti mukaan. Harmi vaan, että se on mun kirjoittama. Omenahilloa. Aurinkokuivattu tomaatti. Pepperoni jotain. Omenahilloa. Oho. Puolukkahilloa, melkein tyhjä. Sinappisilliä. Oliivia. Pesto. Valkosipulitahna. Joo. Elikkä oho. Nyt ei oo harmi vaan leivinpaperia. Tarkoittaa sitä, että meillä on vessapaperia leivänpaperin sijasta. Ohjeet, kato. Ai niin, meillä on Growmorekin. Tää on parasta. Pitää olla kai vähän alkoholipitoistakin siinä. Kyllä, joo. Noin. Joo. Sitten tää on sit se pizzapohja. Ruisjauhoja. Noin. Siinä. Ai mun silmää meni sitä. Ai niin, katsotaanpa ohjeen mukaan. Aloitetaan alusta. Vessapaperia. Leivintäpaskaa. Ai että. Joo. Väärä puoli. Oho, noniin. Nyt se pizza! Sitten puolukkahillois sit seuraava. Mistä mä näen tän pöllyn seasta? Tää se nyt taitaa olla. Kaikki vaan. Ai siellä ollut näköjään enempää. Joo. Sinappisilliä. Ai. Saatana. Kaikki. Hyi. Saatana. Oho, noin. Huhhuh. Näin. Omenahilloa. Sitten onkin 2 purkillista. Oho, noin, juu, kyllä. Ai niin, meillä on toinenkin omenahillo. Oho, se edes ikkunasta tulee se kortti. Mitään! Oho, nyt meni ohjeisiin ja kaikkea. Tuu. No niin. Ui.
No hyi. Sitten valkosipulit taas. No niin. No niin, tulihan. Noin. Oho. Sitten pestoa. Älyttömän hyvää. Kaikki vaan. Siihen niin vaan kaikki. Niin oho. Oh, nyt tää mun ohjekin ottaa pikkasen mutta. Joo, ja sitten kissan ruokaa! Takata paskasta ja muu sattu. Noin, eikö siellä pysty tätä hyvästä tallessa? Noniin. No. Pidetääns mainostauko. Härkeikö päätä? Sattuuko jalkaan? Onko jalkasi poikki? Nyt uusi lääkkeemme, Tee se itse Shit-tuote, auttaa joka vaivaan. Tee se itse Shit-tuote on niin tehokas, sillä pystyy hoitamaan kaikki haavat pienruhjeesta Parkinsonin asti. Uusi tuotteemme on nyt kaupoissa läpi maailman. Muistakaa nauttia. Päivä STT:n uutisesta. Tänään on kuollut yli 500 000 ihmistä uuteen Tee se itse Shit-tuotteeseen. Tee se itse Shit-tuote on niin vaarallinen, että sitä ei voi syödä alle 80-vuotiaat. Tee se itse Shit-tuote, joka tunnetaan pillereillä, joka näyttää kuten huumeelta, sisältää niin paljon lisäaineita, että sen maantuminen kestää auringon kuolemiseen asti. Tässä näette pienen videopätkän siitä. Tämä hirmuinen videopätkä näyttää, miten vaarallinen video on. Vaarallinen tämä aine on. Sitä ei suositella kenellekään. Ei kenellekään. Tämä oli tämän päivän STT-uutiset. Lyhyehkö hälytysvaihe tähän hetkeen. Hyvää iltapäivää. Noniin, se on sitten mainostauko on mennyt. Nyt siellä varmaan on kaikki. Nyt pistetään toinen satsi, eli oliivit. Oliiveja. Melkein koko purkki. Äitiys on käytetty melkein kaiken. Noin. Oi, tää on näyttää niin hauskaa tää mun ruoka. Niin kato, kun äiti on tulossa tänään syömään, niin mä ajattelin tyhjentää sen jääkaapin ja tehdä hyvän pizzan sille tuliaisiksi, mutta ei se nyt näyttää sairaan makeelta ja hyvältä. Ja en saa. Äiti on varmaan niin innoissaan, että Sit se aurinkokuivattu juttu. Tässähän se on. Sitten. Ai niin joo. Joo. Sitten pepperoni. Hyvä äiti lemppari. Oho. Noin. Sitten ekstra palvikinkku. Se oli kyllä pörren meidän koiran, mutta ei se
se nyt tommosia tarvi. Joo, kato kun toi on just tollasta. Joo. Sitten jäätelösuklaakastike nyt koristellaan viimeisen päälle tähän kaikki nää siihen niin. Noin! Kyllä tuli hieno! Noin! Olos ne sikkunat sun. Väljäsi. Aivan nättiä teos. Jaa, no sitten Joo. Tässä nyt tuossa, no pistetään nyt vielä kroulu. Ja tässä on juotava. Mä juon sen nyt välipalaksi. No tää sopii ehkä meidän mielestä tuohon pizzaan. No niin, nyt päästiin asiaan sitten. Joo, tosiaan äiti halus tätä näin. Joo. Juu. Mitäs tässä nyt lukee? Joo! Tää nyt näyttää sen verran paskalta ohjelta. En kyllä uusiksi tee. Toi näyttää ihan vitun paskalta. Kato! Vittu, tää on se vittu ulos meno.